Okei, täällä Hiiri 2 taas, ja tänään me voisimme tehdä jotain kivaa. Nyt vaikkapa joo. Aha, käydään huoneesta. No joo, ihan semmoista mulla on. Ja tää mikrofoni on niin huono, että kuulostaa niin huoneelta, että eihän tätä oikeastaan kukaan kuunnellutkaan. Joo, mä kerron sitten asiana, eli nimen ja nimen ja iän ja mikä tää on? Nimen, iän ja no niin, nämä. Kerron sitten vasta kun tullut 100 tilaa täyteen. Jättäkää kommenttia ja kaikkea. Ja nyt me mennään tutustumaan tähän meidän, mikä tämä nyt onkaan. No. Ja mikrofoni on niin huono, että minä käyn vähän hitoilla. Siis minä en tää peli. Mennään tonne. Mennään kattoo minkälainen se meidän hieno paikka on. Ja sitten tää kuhisee ja rätisee ja kaikkea. Täällä on tämmöistä jännää tavaraa ja netherparty. Sitten mennään sitä läpi. No, täällä on tämmöstä. Tuolla on Enchanted Table, eikä se oo kunnon kirjahyllyjä, koska tässä ei pysty kirjahyllyjä. Tuolla on kakku katolla. No, kuitenkin. Lähtekää custom mappeja. Niin minä voin pelata niitä, joka päivä pitäisi tulla näitä videoita ja niin edespäin. Ja minä voin näyttää tämän paikan kokonaan, mutta en tiedä ihan tästä videosta, minkälainen tämän laatu tulee olemaan. Täältä yllättänyt hitto. Aha, tästä tulee se koivusvaunu. No joo, tästä pitää mennä uimaan, että täällä pitäisi kohta lopetella. Joo, painakas nyt tykkää nappia ja 100 tilaajaa. Moro!